Ei. Ihan. Chatti, meillä on live. Chatti, onks meillä live? Jesse, tupa käymään. Onks tää Patchop 5.2 muuten? Onks tää Patchop 5.2? Onks sulla joku live vitsissä? Joo. Me käymään siellä katsomaan. Pitääks mun nyt tulla sinne? Siitä. Ei mikään synttärit. Joo, voiko sä laittaa sen turpas kiinni, Järsan? Oliko sulla joku synttäri? Bro, älä laittaa sun näppäimistöä noin. Bro, älä spämmin näppäimistä. Katsoin teidän Twitchiä. Twitch live! Twitch live! Jyrki. Älä tyrki! Jyrki, ei joskus omassa kodissa. Ei Fortnite kun Minecraft. Fortnite. Tarvii olla se Fortnite, joka päivä Fortnite, ihan niinku sotkii kasvit. In on. Yes. Joo, voiko tää laittaa niitten turpan kiinni nää? Tää mun live on oikeesti. Yes, Laita sun turpas kiinni. Okei, mä mutaan itteni ja mä eiks mä sitten Jarsonin Twitchille vai? Joo. Sen teet, mä join. Jos on tuussa, tulee. Tullaan. Mä tuun kohta. Ei on niin. Meillä on tänään riimi. Haluatko sä maitoa vai piimi? Chatti, ollaanko me lives tänään, chatti? Parellisesti me ollaan livesillä. Chatti, are we live, chat? Let's go. Chat, are we live? Duo, Minecraft menee Netheriin. Let's play Duo, bro. Let's play Duo. Eikö siis Let's play Minecraft? Saanko sä taas Fortnite? Let's play Fortnite. Eikö siis Minecraft? Let's play football. Mitä mä annan? Tuukseen tähän pehli. Ei mulla oo edes vitsi. Ei mulla edes vitsi. Tämä niinku. Pro. Oikeesti. Jesse, laita tuplavetä chattiin kaikki. Kaikki laittaa tuplavetä chattiin. Yhtäkkiä omistut tähti. Miksi mulla tuli yhtäkkiä Spotify päälle? Eikö siis päälle? En tiedä. No nytkö se vitsin Minecraft tuli? Chat, are we live? Ollaanko me lives? Livetetäänkö me? Tänään pelataan JJ Duo Let's Play Minecraft maailmaa. Somia. Jesse spämmii, lätkä jätkä sieltä spämmii, toplaveita chatteen, let's go. Let's go. Chatti. No, Ei. mitä? Yhteys katkesi. Mitä just? Vastaan otettiin 4 rekisteri. Otetta. Xero World Map. Joo. Vitsi mä liikkasin. Käytetäänkö myös sitä vai ei? Ei. Eiku, onks sulla se päällä? Joo. Laita se pois päältä. Eiku, älä. Sittenkään. Mä voin laittaa se päälle, koska mä oon täällä nyt. No niin, nyt. Siis rehellisesti olis mulla yksi asetus ihan päin.
nyt mulla ehkä saa. Nyt mulla saattaa toimia paremmin. Chatti. Mä niin haluan katsoa TikTokia. Mitä vitsi? Mitä sä sanoit? Okei, voiko. Mikä toi oli niinku rehellisesti? En mä se rehellisesti ite tiedä. Mitä sä sitten sanoit? En mä tiedä. Katson sitä online uudelleen. Joinataan ja siitä ja klingataan. Niin, kyllä aina. Vitsi! Mitä? Brody, ära le. Kohta crash out. Kohta crash out tuon chattiin. Mä tein tallennuksen jo. Ja sitten mä laitan sen kokonaan niin vitsiin mun kanavaan. Okei. Ensinnäkin tää logo. Älä niin innostua. Oli nyt mulla on hyvä 200 FPS Okei, koko ajan. hyvä. Nyt tää menee paremmin. 15 FPS. Ei oo enää 2. Menee nyt nopeampi. 40 FPS. Joo. No niin, nyt tuli se 100 FPS. Ja yli. Tai ei vielä. Siis missä täällä on noita? Chatti. Pitää uusi vitsin GPS-tracker sun vitsin kaveriin. Jahas, tuli 1 FPS. Mitä? Täällä alkaa. Mistä löylyä? Horon. Okei. Voisiko nyt chatti? No niin, mennään vaan. Toimiiko se? Kyllä. Vihdoin lipu. Tuotelle. Joo, vihdoin jeesu tekee. Mennään Tällaisen. niinku näin. Joo. Let's go, man. Aloitetaanko? Musta laittaa olla tallennus. Joo, mulla on tallennus, joo. Joo. Onks sulla? Joo. Okei, nyt. Painan just vaan. Tee countdowni. 3. 2. 1. 0. Tervetuloa uuteen videon pariin. Me vihdoin tehdään tätä Minecraft-vitsin jaksoa. Let's go! Morjesta munkin puolesta ja tänään me mennään Netherraid. Joo, mennään vaan. Jos ette nähnyt viime jakson, niin käy katsomaan se nyt, koska siinä tapahtui aika paljon juttuja. Ja ehkä jossain kohtaa, tai ehkä ensi jaksossa mennään hakkailemaan vähän lisää timanttia, kun meillä on timantit loppu. Legit. Okei, nyt loppu jäppi nyt. Joo, tää joskus tekee droppeja tää, mut ja sama.
Niin, mitä mun piti tehdä? Oh my gosh, mä unohdin jo. Mitä me tarvitaan Netherissä? Kultakypärä. Ja niin paljon ruokaa. Onko sulla ruokaa paljon muuten? On tuossa leipää. No mulla on tässä 13 omenaa. Mihin mun kaikki pitsi leivät, katos? Nimilappu. Onko toi sun kultakypärä? En mä tiedä, mä sain tää jostain äijästä. Join. Mä sain tän jostain äijästä. Otin mä jonkelin. Aha. Ootko valmis mennä Netheriin? No, ihan just tarvin vielä pari ruokaa jostain. Mä menen pitää näitä shompeja headshottiin. Alright. Pitäisikö tehdä tosta meidän farmissa? Vehnäfarmista vähän parempi. Tulee Mistä? riippäri. No niin. Tarvin lisää sieniä, chatti. Eikö siis siemeniä? Nyt mä voin vihdoinkin sanoa chatti, kun mulla on live. Mä oon 7 leipää nyt. Aha, nice. Aha, tosta. Ja... Oi. Mä laitan vielä näitä siemeniä tänne, niin sitten mulla on valmiin. Onko tossa? Ei vitsi. Ollaanko me lives chatti? Mitä? Mä sanon, ollaanko me lives chatti, vaikka mä vitsi on jo lives jo joku 14 minuuttia. Nyt on se aika, että me mennään Netheriin. No. Tää miten vie ihan nopea liike. Ehkä salamäkin. Oh my gosh. Ämpäri. Miksi siinä on ämpäri, jos mä laitan mun ämpärin tonne alhaalle? Miksi mulla on 2 ämpäriä? Mistä mä sain yhden ämpärin?
Eikö niin, jos eka jakso. Mennään nyt Netcharin chatti, mut miss mun broidi eka? Tulee. Ensimmäinen kerta me mennään Netherin. Tuff. Bum. Okei, nice. Okei, nice. Tässä on villager heti. Hold on. Tuossa saavutaan itsekin se. Tää läntipaikka on ihan ok. Mä menen grindamaan XP:tä heti täältä. Tää peli vähän niijaa tää FPS, mutta... Okei. Katsotaan ensimmäistä kertaa, kun me mennään tänne. Chatti, saako näistä vitsin kuivunut gästi? Uusi päivitys muuten. MPTV uusi päivitys. Ihan PTV uusi päivitys. 1.21.8. Mä löysin tuolta. Minkä sä löysit? Me saadaan se kästi meidän maailmaan. Napsuu. Löysitkö sä sen? Joo. Nice roll. Tosta salaa sä sait. Heittäpä käymään täällä. Mä oon ehkä vähän noobempi tässä pelissä nyt, kun silloin viimeisessä mä pelattiin, koska mä en oo nyt pitkään rakannut sitä peliä. Anteeksi, että me tehtiin ihan pitkä tauon. Mutta ollaanks... Tässä on toinen. Chartti, tässä on toinen. Kuivunut cast. Kuivunut kästäs. Vitsin. Mitä me tehdään sille edes? Mä just tajusin. Ai mitä? Mitä me tehdään sille? Ai kuivunut castille. Mä oon nähnyt jotain kuvia, että sen hymyilee. Jahas. Otatko? Yes, Tosta nice. Enderpearl. Suoraan. Eikä Enderman täällä. Oikeesti mun pelin äänet. Mennään. Joo. Muokataan vähän. Niin tuo ruvennut cast pitää laittaa niinku johonkin maahan, sit se laitat siihen vettä. Niin sit se niinku todella rasvaa siitä. Tosta valmis. Venä. Mä en laittanut valmis. Pitääkö mun laittaa valmis? Joo. Onks sä... Ei oo. On se nyt hyvä. Jatketaan Netherissä. The Nether on täällä. Löydetäänkö mitään? Muistatko sä missä meidän Nether-portaali on? Oh my... Mä en Minä. enää muista. Koordinaatit chatti. Koordinaatit tietteksekseks. Koordinaatit. Muistatteko? Chatti. Haloo. Onko chatissa latkaja? On. Kattoo. Se on jossain täältä. Mä hyppäsin Tänne. täältä. Mä uunan sut ja kuunaan sut. Haastaa. Kurki missä sä ammun? Ei ollut täältä. Tulee. Joo, mä lipsahin näitä listaa.
Toinen kuivunut drykästi. Nice. Saadaan kummallekin juomaan, niin toinen voi mennä toiseen kyytiin ja toinen menee toiseen kyytiin. Nice, man. Muistatko sen, missä meidän eteen portailla? En muista yhtään. Voi. No, eli meillä on videotallenne. Niin, jos me ollaan tässä ikuisesti. Ollaanko to crash auttaa? Mä en tiedä missä tää vitsin Ether-portaali on. Mä pitää tallentaa koordinaatit oikeastaan. Oli mä ehkä pääsen himaan. Ja hakka vähän blokkeja. Mitä riittää nää? Jop, mä oon eksynyt, chatti. Mä oon eksynyt. GG's, bro. GG's. Eikö venaa? Se voi olla täällä. Sitten mistä täältä mä en tiedä. Missä on Villager? Mä löysin sen vitsin videon alussa. Eikö sä huomannut? Siellä se chillas. Näin äsken. Niin joo. Onko se jossain ylhäällä? Näköjään. Näköjään, nice. Mitä? Näetkö ne rapput? Tuhastan. Miksi mulla lagaa? Joo. Et sä tuu kästi. Tulee. Space. Mä stipaan tän ajan. Tos. Nice. Ota tosta. Hei. Me saadaan sieltä uusi musiikkilevy. Voi. Täältä tulee missä. Saadaanko mukaan? No niin, se pitää droppaa. Oppasko se edes mitään? Eikö se on täällä? Täällä on... Ei se ole täällä. No. Kato toinen drykäs tosta. Missä Nether-portaali oli? Missä sä näet? Missä se kuoli? Vai tippus nyt tonne? Vai missä ne nyt on? No, ihan sama. No niin. Okei, nyt Se on me ollaan rakentuma. kokattu. Miksi? Ei mitään. Miksi? Kärä. Tosta! Ei missä se kuoli ykkösessä. Pro cheetah. Pro cheetah. Pro missä se musiikkilevy on? Taas on mukaan. Miksi se droppaa sit? Hän piti droppaa sen aina. Ois muuta lakolla vaan hyvä siinä videossa. Tyyliin. Se tullut ainut se tappoi sen, niin se sai siitä aina yhden musiikkilevy. No, seuraavana nyt minä. Minä mä tuun haastaan tän ajan kaa. Älä ota piippiin. Voi. Ei. Näin. Ei tullut mitään. Ei dropannut mitään. Niin, portaat.
On trap loppu. On taas vähän loppu. Eikö en mä tiedä, ei mitään tätä. Jaa! Oh, Tosta! Ei nyt tuli nyt chatti. Otan tonne. Stop. Musiikkilevy Amostrotu Tears. Se on maailman paras. Mä voin freestylaa tossa, mä oon kuullut sen chatti. Te voitte kuulla sen videon lopussa. Jos me saadaan kans musiikki Joo, jutun. mennäs mä nyt himaan? Joo, mennään vaan. Vaikka. Ja muuten, Ei nyt täällä aina näitä janttereita. ja muuten tää video ei ollut tässä chatti. Hyvä käydä nopeasti himaan. Mä teen vähän lisää ruokaa. Joo, nyt sä et nyt tuu. Ei. Ei vitsi, mä oon kokattu. Bro, mitä sä teet? Pääset sä ylös? Tulee. Mä unohdan. Oh my gosh. Oh, bro, mitä sä teet? Tulee. Venä mun äiti tuli. Venä mun äiti tuli. Ja musta jää tässä vaiheessa työkanava. Mä tykkään videosta. Saattaa supporttaa meidän kanavaa. Mun pitää syödä. Jaahas. Joo. Jep. Ei! Voi. Joo, mä oon kuullut. Joo, se kuoli tosta. Joo, se kuoli. No niin. Mä vain hakkasin ton yhden jutun, niin sieltä pääsi joku pikku boss. Ja nyt mä oon täällä ihmistä. Mä sain ne mun inventoriin ne lootit. Siinä meni Jackson XP. Chatti. Memmusel. Joo. Chatti. Mä vain sen misklikkasin ja mä tapoin vähän sieltä sivuun. Saan tää nyt suli possuja, niin se tappanut. Joten... Joo. Nyt mun pitäis selvitä täältä itse. Vaikka. Mä en tiedä mitä mä teen. Vieressä on 100 possua, mä en tiedä mitä mä teen. Räpällä ei.
hommat tulee. Tämä nyt teen. Se teleportsi, mutta mä hakkasin siitä ihan jutun, niin joku tappaa. Ai paljon. Rehellisesti. Ai. Tulee. Joo. Mutta Joni ounasi ja Roonasen salaa. Se meidän portaali nyt on. Mä löysin portaalin. Otan rohti. Että joo, tällaista. Ja se on tosiaan Steamin, mutta ei ole mitään. Et haluu. Mut jos sulla ois, niin sitten kun sä oot pelannut jonkun aikaa, niin sit sulla tulee tylsää.
Ootte... Joo. En mä tiedä. Ainakin se laittaa sinne, että se pitää ottaa mukaan. Se voi sanoa, että se pitäisi olla. Mut mä en ymmärrä, mitä sulla ei oo. Mitä sulla ei oo siitä, mä en ymmärrä. Mä sain sen Estarista. Häh? Mitä näkee nyt? Mä en tiedä, mutta miksi sä teit tolleen, että sä laitat liven tai tolleen ja sit taas? Niin, mä en puhunut mitään. Niin. Näin, tältä sä voit kysyä ryhmästä. Tämä.
On. Välillä. Oliko? Olo. Meillä... Ja patattiin. Taneli. Ja versioon. Mut joo, näin. Se oli se Patson joo, mut se on mutella. Tulee. Hiivaspoi Patson Minecraftista. Ei, missä se on? Kerro tuo Patsonin liveä. Aiku Anni, se pitää panna sinne. Olenko minä vihdoin vapaana? Moi. Mut miten mä kuolin? Vain harkkasin sitä yhtä seinää, niin sitten se tuli semmonen vitu John juttu päästä sieltä. Missä kaikki? Sun kramat on tässä keskellä. Siinä on niinku aika iso osa sun kramaa. Kyllä näillä pisaralee. Täällä pisaralee. Miksi mulla on 37 nuolia? Onks nää jotkut sun? Joo, varmaan. Ota nää. Annatko sen mun bobin myös? Mä ehditään saatu antaa sen bobin. Kiitos. Annatko sä puolit noista ammoisin mulle? Melkein. Tosta mennä takaisin Nethereen. Tossa. Joo. Tosta No niin, jätti. Nyt mä laitan nää kästit veteen. Tai en mä tiedä, laitanko mä vielä. Sä voit laittaa. Okei, ne tulee sitten tän... Mutta miten on se hyvä idea? Toivottavasti ne sit pysyy täällä. Kortinaa. Nehän voi lentää. No kumpi edittää? Sä varmaan. Joo mä. Koska tää... joo.
otit koordinaatit talteen. Joo. Hyvä. Missä sä nyt oot? Mä oon täällä Netherissä. Tulin takaisin tekemässä comebackia. Okei. Mikä tää kuoppa on? Mä lipsasin tänne. Muistaaks nää äijät mua? Ei. Hyvä. Mä kuolin sen takia, kun mä tapoin vahingossa sitä yhtä. Niin, ja sitten mä vain sen misliikkasin ja sitten joo. Ihan sama. Mennään tästä tänne. Mennään alas. Chatti, täällä on niin paljon. Hei chatti. Mitä mennä nyt suihkuun? Petsänen. Tää menee niin hienosti tää video. Oh! Tää oli niin lähellä chatti. Tää oli niin lähellä. Bro, mä en jaksa tätä.
Jesse, Mitä? mä haluan puhua sunkaan. Okei. Haluat. Koska mulla on tylsä, niin joo. Okay. MPU. Nois. Kot sulla on enemmän tylsä kuin mäkin suihkuun. Mitä teet tällä hetkellä? Katon puhun. Katsotko sä joskus mun striimiä kanssa? No pitää katsoa sit. Ei tarvii. Tuosta kuolit, joo. Mitä mä kuolin? No tossa oli toi kautta, kun sä olit kuollut siihen. Niin. Kuulitko mitä Joni tekee nyt? Se on sui. Niin, sehän on suihkussa nyt. Joo. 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 Juu. Mut juu. Joo. Joo. Mut joo. Ei, Cheek. Mitä? Mikä tää on Cheek tulee takas. Cheek comebacki vuonna 2025. Kuka on Cheek? Se Okei. No kato sitten vaan. Kato vaikka Googlesta. Niin kato vaikka Googlesista. Kato vaikka Googlesta. En kai mä just unohtanut vitsi. Jahas. No niin. Tuli heti tällainen äijä. Arvaan mitä lännestä itä kaiken pitää. Chatti, milloin mä löydän vitsi Fortressin tai jotkut.
Päivitpuikku. Eli sä oot niinku Joni. Kuvitellaan, että Okei. Mä en oo ainoa, joka on käynyt suihkussa chatiin. Onko kutu? Onko Jes, sä tullut takaisin, mä just kuolin jo, niin mä just kuolin, jes, testo, minä olen testoon, kun mä kuolin. Bro, mihin sä kuolit? Lavaan ja chickeniin. Eikö sä oikeesti jakso? Venä speedrun! Anna mun loginnaa. Joo, me tonne, Joni, me tonne. Hei. I guess. Mene vaan suoraan tonne, Joni. Ai tänne. Joo. Suoraan vaan. Vitsi, onko se täällä? Onko se tässä tunnelissa? Miksi menet tänne alas? Eli nyt tulee enää timanttikaamaan. Venä, venä, venä. Hello. Et jaksa. Et jaksa. Ylös, ylös, ylös. Ai nyt on hyvä. Löysikö se jotain? Vitsi. En mä löydy mitään.
Tää peli oli siinä. Kiva, kiva. Tää peli oli siinä. Hei, nyt löytyy jotain. Hei! Mitä? Metsä täällä lavaa. Joo. Mitä? Ei mitään lavaa. Katsotaan mitä meillä on. Oliko se siellä muka? On sitä se, en mä tiedä. Miten niin? En mä vaan. Mitä sä näet siellä? Lavaa. En mä tiedä. Kiva, kiva, kiva. Ei tässä! Kun jo siinä tunnelissa. Ai sä hei. GG's, bro. Hei, tää täällä. Mihin me nyt edes mentiin? En minä tiedä. Missä Jesseli suihkuu? Joo, meni. Mene. Lokin! Kato se vaikka mihin mä kuolin. Se on niin lähellä. Okei? Okay? Et sinäkin. Otas mä nää sun uudet kaamat. Joo. Missä oli kuka jätti? GG's bro. Joo, nyt loppu ne. Anna vitsi kaikki blokit ja kaikki. Edes blokit. Joo. Joo, en mä ei tehdä kyllä pitää aika harttuneet. Oho. Joo. GG's. Missä meidän portaali on, PTV? Tuleeko tästäkin joku vitsin epic fail?
portaali löytyi tossa. Mistä? Mistä? Täältä voi vitsi, mä jään jumiin tähän. Mitä mä teen täällä? Häh? Mitä mun pitää tehdä täällä? Tässä vihdoin löysin. Ainekammat. Mitä? Ainekammat löytyi. Tai portaali. Mikä portaali tai kama? No mitä sä löysit? En mitään. Mitä sä luulet? No mä luulin, että sä löysin sun kamat. Nukuuko sä jossain? En mä nuku missään. Miten mä pysyn nukkuun? Eikö vaan pysyn mä nukkuun, sä oot Netherissä ja mä oon normaalissa. Ei Netherissä voi nukkua. Nää sängyt räjää. Täällä. Ne räjähtää. Mä tiedän, mutta ei sinäkään kumminkaan vaatinut kahta. En mä tiedä. Joo. Onks tää video tässä? Mä rakastan tätä peliä. Tää peli on niin hauska. Mites me tehdään subscriber count? Kai se käy. Edes jotain tähän videoon tulee. Ainakin, eiks niin? 28 tilaajaa. 28. Yritetään ensi videossa saada 30 tilaajaa täyteen. Joo. On siinä hyvä. Otan tästä kuvaa, kun ollaan tässä kahdestaan. Tässä on mitä päästä. Nether juttu. Se on thumbnail, bro. Ja thumbnailiin. Ne vaan näkee. Pikkufake. Venää. Onks täällä jotain rakeemista tässä vitsin wardrobessa? Fighting. Brodeli teki valkoiset siihen. Näksä mut. Et mulla on mitään parapatapasta juttua. Pitäis Ai. munkin ottaa mun outfit.
Nyt Mikä se on? tää on tyylin meidän Minecraft lyhyin jakso ikinä. Mutta ei voi mitään. Mutta otetaan tässä nyt thumbnail. Näetkö sä mut? Näin, tää on hyvä. Tost. Ehkä toi on hyvä joo. Kato mua, näetkö sä? Broiti piikkaa sieltä. Ehkä pitää hyvää ruokaa. Mä oon 1,5 HP ja mun hankerijuttu on 3. Onko se vähän leipää? Joo. Joku 4 tai 3. Kiitos. Kiitos tosi paljon tästä. Oot sä kokonaan Iron Gameplaystä. Man? Oho. Kato nää kästit. Vähän rasvanut jo. Tää on hyvin mennä. Paremmin. Teet sä itsellesi niinku ton full Iron Man? Voin tehdä. Ei du! Me ollaan niin tyhmiä. Mitä? No täällä olisi ollut Iron Fullit. Mutta joo. Ei se kai haittaa. No mä otin niin puolet varmaan meidän raudasta, mutta... Kiitos lahjoituksesta. Onko sä vielä tässä? No, bro. En mä jaksa enää. Onko tää nyt hyvä juttu, tässä on vettä? Ei. Voidaan... Mit? Pätkinen. Mennään tähän näin. Pikku thumbnailia. Oho. Oisko lasi chatti? Tai... Näetkö sä mut tän läpi? Joo. NYT nyt. Kiitos kun katsoitte tän lyhyen videon. Iso Nether-feili, koska mä menetin kaikki mun rahaa. Armorit, ultimaatti-armorit, ottakaa mun. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää tässä videosta, tilaa kanava. Kiitos, morjens.